Aloitetaan paneelikeskusteluosio ja lähdetään ihan tuosta isosta kuvasta liikkeelle. Otetaanpa taas se menti.com esille ja sieltä se numero 80 28 803. Ja tässä yhtäältä voisi ehkä ajatella, että tässä kaikki puhuu jo samaa asiaa ja ihan mahtava harmonia olemassa ja kehitys alkoi 2000-luvulla ja nyt se varmaan tästä etenee, niin minkälaiset tunnelmat on sekä meidän yleisöllä, voi panelistitkin siellä omia mielipiteitä laittaa mukaan, että jos haluaa, niin onko Suomella selvä ja yhteisesti jaettu näkemys siitä, että mihin tällä integraatiolla pyritään ja miten isossa kuvassa. Samalla kun tuossa vielä tuo keskiarvo jonkun verran elää, niin mä voisin pyytää panelista ja kommentoimaan tätä avauskysymystä. Että onko sinusta Suomella selvä ja yhteisesti jaettu näkemys siitä, että mihin tällä integraatiolla pyritään ja miten isossa kuvassa? Kuka haluaa aloittaa? Veikka Suoma sitten, kun mä en näe, niin sä joudut vaan sit ottamaan mikin auki. Mä tiedän, että nyt sieltä tulee kohta kommentti. Muuten voi, no nyt mä näen, no niin, eli kättä ylös, jos haluaa aloittaa. Sieltä Mikko. Joo, ei mun mielestä ole ihan hirveän selkeää kokonaiskuvaa, että jos katsotaan niin kuin meidän näkökulmasta, niin mikä on niin kuin kaasun rooli tämmöisenä siltapolttoaineena, että niin kauan kuin jotain poltetaan, niin maakaasu, jotain fossiilista poltetaan, niin maakaasu on kuitenkin se puhtain, ja sillä on niin kuin mahdollisuus balansoida tuulivoimaa, ja mahdollisesti myöskin niin kuin esimerkiksi kaukolämmön tuotannossa niin kuin balansoida silloin, kun sitä ei sähköllä voida tehdä, mikä on sielläkin se suunta. No sitten biokaasun pitäisi olla, jos katsotaan niin kuin sit eteenpäin, että päästäisiin kaikista fossiilista eroon, niin tämän biokaasun pitäisi olla selkeästi osa tätä portfoliota, mutta siinä on se haaste, että sitä biokaasua ei voi katsoa pelkän sen energian näkökulmasta, kun siinä pitää huomioida sen niin kuin maatalousjätepuoli ja esimerkiksi maatalouden hiilen sidonta, että miten ne hyödyt, mitä sieltä tulee niin kuin muilta sektoreilta, niin miten ne niin kuin huomioidaan siinä biokaasussa. Ja sitten tullaan tietenkin tänne niin kuin vetyasioihin ja visio siitä, että milloin se sähkö on järkevintä käyttää suoraan ja milloin se on niin kuin käännettävissä synteettiseksi polttoaineeksi, niin ei tässä ole niin kuin mun mielestä selkeää yhteistä kansallista näkemystä ja sama puuttuu esimerkiksi näkemys siitä, että mikä on niin kuin Suomen näkökulma niin kuin sinisen vedyn osalta, eli maakaasusta CC, niin kuin hiilen talteenoton kautta tehtyyn vetöön. Et tämmöisiä asioita on ja tietysti sit se kausin varastointi on semmoinen niin kuin iso kysymys, että Suomessa ei ole esimerkiksi kaasuvarastoja, mutta toki voimme hyödyntää noita Latviassa olevaa varastoa, mutta ja LNG mahdollista on lyhyellä aikavälillä, mutta tämmöisiä ajatuksia, että pitäisi olla mun mielestä selkeämpi polku, ei pelkästään se lopputila siitä, että mihin ollaan niin kuin menossa yhteisesti Suomessa energiajärjestelmässä. Jero. Nyt ei kuulu. Okei, kiitoksia. Joo. Eli tästä sen verran, että ehkä se ongelma on siinä, että tietysti ollaan aika varovaisia ja sitten toisaalta, kun siinä murroksessa aina joku menettää, niin edetään sen takiakin varovasti. Ja kyllä sanon siinä, että tässä ennen kaikkea tämä sähköön perustuva talous, vielä jatkan tuota, niin tulee olemaan nimenomaan kaasutaloutta, koska niin kuin se ei voi pelkästään ehkä ajatella sitä vaan, että miten se hoitaa kaasuvaraston, mutta niin kuin se, jos mietitään sitä, että jatkossa valmista, aika monessa niin kuin vety on, sähköllä tehty vety on raaka-aineena aika monessa teollisessa prosessissa, että olisi sitten niin kuin teräksen valmistus tai lannoitteita tai ruokaa tai mitä tahansa niin kuin kemikaalia, hiilivetyä, niin periaatteessa niin meillä tulee sitten lopulta, mitä itse näen, on miettinyt tätä, niin meillä tulee aika paljon, niin kuin, että eräällä tavalla se tukee, ja se toisaalta tukee sähköjärjestelmää, mutta tarve muualla tukee myös sen vedyn käyttöä esimerkiksi pitkällä tähtäimellä sitten vaikka niin kuin ajetaan sitä sitten kaasuturbiinissa, että se tasapainottaa sitten sähköjärjestelmää ja tuottaa silloin sähköä esim. Vaikka lämpöpumpuille, kun sitä sähköä ei ole riittävästi muuten saatavilla. Ja sitten noihin varastoihin vielä sen verran, että jos miettii, että meillähän ei ole kaasuvarastoja muuta kuin mitä ne LNG-säiliöt käytännössä, mutta
jatkossa, niin ei se itse asiassa kovin paljon kalliimpi ole se semmoinen niin kuin kalliolouhittava varasto, mitä Ruotsissa on tehty maakaasulle verrattuna näihin hiekkakivivarastoihin. Et periaatteessa vetyvarastojakin voidaan toteuttaa tänne. Mä voin tästä jatkaa samalla, että joo, ihan samoilla linjoilla ollaan, että ehkä se niin kuin iso kuva se, että mihin pyritään ja nämä niin kuin ilmastotavoitteet on Suomessa hyvin selkeitä, mutta sitten nimenomaan se, että miten ja mikä se, mitä se niin kuin konkreettisesti tarkoittaa, niin se on mun mielestä kans vielä hyvin hakusessa ja se ei näy niin kuin selkeästi missään suunnitelmissa ja budjeteissa esimerkiksi rahoina, että kuinka siihen oikeasti voidaan niihin ilmastotavoitteisiin päästä. Ja esimerkiksi, mitä Jero hyvin nostaa esille, tämän niin kuin uusiutuvan energian ja uusiutuvan sähkön määrän tarpeen lähivuosina, niin miten se tullaan ratkaisemaan, et millä tavalla tuetaan, millä tavalla saadaan sellainen yhteiskunta, jossa siihen tullaan investoimaan tarpeeksi nopeasti, miten sähkön siirtoverkot saadaan toimimaan tarpeeksi ennakoivasti ja jouhevasti. Ja sitten myös ehkä yhteistyö niin kuin naapurimaiden kanssa, että ei katsottaisi tätä ihan Suomi keskeisesti, kuten Mikko sanoi, nostikin jo kaasuvarastoja esille ulkomailta, niin ihan sama tavallaan tästä kaasusysteemistä, että miten me Ruotsin ja Norjan kanssa voidaan esimerkiksi yhteistyössä tasapainottaa tätä kokonaissysteemiä, eikä pyritäkään tässäkään optimoimaan ihan pelkästään vaan sitä maanrajojen sisällä, vaan tässä myös sellaista sektori-integraatiota, että katsotaan siitä yli. Eli kyllä mun mielestä ne konkreettiset suunnitelmat on vielä aika niin kuin hataralla pohjalla. Ja vaikka sit useassa, huomaan, että useassa keskustelussa ja useassa maassakin ollaan käyty eri maisten ihmisten kanssa keskustelua, niin helposti halutaan niin kuin joku kirsikka kakusta. Että halutaan, että me halutaan nyt se vedyn tuotanto, mutta me ei missään nimessä haluta lisää tuulivoimaa. Tai että meillä on tuulivoimaa ja me halutaan nyt vedyn tuotantoa, mutta sähköverkot ei kestä sitä mitenkään ja niihin ei sit investoida. Että sitä kokonaiskuva, että sitä pitää viedä niin kuin kokonaiskuva edellä eteenpäin. Että ei se yksittäinen elektrolyyseri autuaksi tee, jos ei siihen ole sitten sitä puhdasta sähköä eikä ketään, joka käyttää sen vedyn, niin sellaiset kokonaisvaltaisesta näkemyksestä lähtisin eteenpäin. Okei, no mä kommentoin väliin, niin tosiaan niin vähän tuosta edellisten jatkona, niin pitkälti sillä lailla samaa mieltä, että tuossa taisi tulla edellisessä puheenvuorossa, että niin kuin tämä ilmastotavoitteet esimerkiksi, myös niin kuin taloudelliset tavoitteet, mun mielestä niistä meillä on niin kuin aika lailla yhteinen näkemys tässä valtiossa. Sitten kun tullaan näihin yksityiskohtaisempiin kysymyksiin, niin siellä tietysti, niin, kun tässä on paljon teknologisia vaihtoehtoja ja myös muita vaihtoehtoja, niin meillä tulee itse asiassa erilaisten mahdollisuuksien määrä aika isoksi. Ja siinä tunnistan itsekin, että me ei vielä niin kuin täysin ole hahmotettu kaikkia niitä optioita ja mitä itse asiassa pitäisi päättää. Että vähän siinä alkuvaiheessa sillä yritinkin hieman nöyrästi vastata tähän työryhmäasiaankin, että se yrittää myös osaltaan hahmottaa tätä ja itse asiassa ymmärtää myös sitä, että mitä me ei ymmärretä, jonka jälkeen me ehkä pystytään luomaan sitä kuvaa ja missä me mennään ja mihin meidän ehkä pitäisi mennä tai mitä vaihtoehtoja meillä on. Mutta tosiaan työtä kyllä riittää ja varmasti meillä kaikilla. Toisaalta Juho mainitsit siinä alkupuheenvuorossa myös, että Suomi on tehnyt aktiivista esimerkiksi EU-rahoitukseen vaikuttamista, niin mihin se sitten on fokusoitunut, mitä siinä on priorisoitu? No siellä on tietysti itse asiassa aika paljon, jos mennään vaikka siitä, miten Green Dealin pohjalta, niin vaikkapa tutkimusrahoitusta Horizon hausta, niin mitä teemoja siellä on, niin tämä eurooppalainen toimintaympäristö on vähän sen kaltainen, että siellä listataan erilaisia vaihtoehtoja ja teknologioita, ja ehkä meidän oma kulttuuri on ollut vähän enemmän semmoinen, että mentäisiin niin kuin enemmän niin, että toimijat saisivat ehdottaa parhaita ratkaisuja, ja sen jälkeen, että tuossa taisi Jerokin aiemmin mainita, että liian radikaaleja ratkaisuja voidaan tyrmätä, ja ehkä tähän holistisuus on semmoinen valtionhallinnossa käytetty termi, niin sitä me on yritetty
paikan tulle niin edistää, että annettaisiin mahdollisuuksia parhaille tuloksille eikä etukäteen valittaisi kaikkea mahdollista, mutta tosiaan paljon eri hakuja siellä EU-rahoituksessa on, se on hyvä ja huono asia. Haluatko Veikka tähän ekaan kysymykseen kommentoida? No ei nyt mitään lisättävää. Just, ei ole sanottu. No kun sitä pitää kirkastaa, niin miten sitten itse lähtisit sitä kirkastamaan sitä visiota? Tuossa Mikko jo esitti esimerkiksi omia näkemyksiään siitä, miten sitä kaasuosalta pitäisi kirkastaa, niin onko tähän vielä tarkempia kommentteja? Miten itse näet, että esimerkiksi missä muodossa energiaa varastoidaan ja kuljetetaan hiilineutraalissa Suomessa ja mitä myydään, niin miten tätä isoa kuvaa tulisi sitten kirkastaa? Kommentti, kelpaako? Pitää sanoa tutkijana, nyt sanon sen kuitenkin, näitä asioita ei ratkaista labrassa. Siis se, että et oikeasti ottaen aika, että se, että menkää takaisin labraan ja tehkää siellä parempaa, niin se ei toimi näin päin. Eli käytännössä, jos me halutaan, että Suomi on niin kuin merkittävä viejä esim. Vaikka synteettisessä polttoaineessa tai ja voi ajatella, että siitä ei kovin iso riski ole sitten, että kun jettiä tai lentopolttoaineita tarvitaan kuitenkin niin kuin jatkossakin, ja jos ne menee hiilineutraalisesti, kun ne menee, sitä ei mikään korvaa, niin sillä on markkina ja tulee olemaan. Jos me halutaan, että me ollaan tuottaja, niin ensimmäiset teollisen tason pilotit, tai siis ei pilotit, vaan teollisen tason, sekä pilotti että teollisen tason laitos pitää saada toteutettua. Ja se toisen teknologisen osaamisen, plus että meillä on sitä hiilidioksidia ja metsäteollisuudesta kyllä käytössä. Niin tässä olisi niin oikeasti ihan selkeästi tehtävä vaan näin, että niin se sähköasia nyt on varmaan, että vero on hyvin matala, EU-minimi, se on fine. Sitten pitäisi RED 2 implementoida sille, että tämä onnistuu Suomessa, että tuulivoimaa voidaan esimerkiksi RTllä käyttää, kun se on. Ja sitten pitää luoda myöskin Suomeen se markkina. Se voi olla sekoitevelvoitteen kautta tai sitten niin esimerkiksi suoraan, että tehdään niin kuin mahdollista, tehdään niin kuin pulli sillä markkittipuolella ja sitten hoitaa se, että se on mahdollista. Ja sitten laittaa puolustusvoimat ruotuun täällä, jotta sitä tuulivoimaa voi jäädä koko Suomeen rakentaa. Päättäjien pitää sanoa, että puolustusvoimat hoitakaa tämä asia aikaa 3 vuotta. Siinä on rahat. Eikä kysellä, että onnistuuko vai eikö, ja sitten sanoo, että ei onnistu. Se johtajuutta tarvitaan tässä. Sitten vielä muuta. Se puoli kuntoon siitä, että Se on ennustettavalla markkinalla. Eli se sekoitevelvoite todetaan, että tälle, Suomea voitaisiin ottaa niin kuin näin, että tälle synteettiselle polttoaineelle tällainen sekoitevelvoite, ja se on hyvin ennustettava, niin silloin siihen saa pienellä riskillä lainaa, ja toimijat uskaltaa investoida. No sitten on tämä radikaalipuoli, eli nämä uusia, kaikkia uusia valmistuksia, on se ruoka-esimerkki, missä on itsekin mukana. Sitten miten hiilidioksidia tehdään, vaikka niin kuin mitä meillä tutkitaan, nanoputkia tai grafeenia, mitä voi käyttää, tai grafiittia akuissa ja kaikkia muuta tällaista. Niin näille iduille pitäisi laittaa rahaa, eikä neillä on tällaisia, koska näistä voi tulla isoja bisneksiä tulevaisuudessa. Ne voi skaalautua nopeasti. Että siinä on niin kuin useita reittejä. No niin, sieltä saatiin haastetta ja vision kirkastusta. Mainiota. Onko Riitalla käsi pystyssä? Riitta, haluaisi kommentoida sitten Mikko? Joo, no mä tähän jatkan, että kiitos Jero, hyvin samoilla linjoilla ja juuri noin se synteettiset polttoaineet saadaan sinne markkinoille, että se yritysten investointiriskiä pienennetään selkeyttämällä sitä, että miten lopputuotteelle saadaan hinta. Ja Juholle kommenttina, että se juuri mun mielestä hyvä lähestymistapa on nimenomaan se, että lähdetään hakemaan sitä lopputulosta ja annetaan yritysten itse ratkaista niitä, että mikä se teknologia on voittava ja mikä se on paras, koska on ihan mahdotonta listata kaikkia mahdollisia tulevaisuuden teknologioita, ja sitten lainsäädäntö on kuitenkin sen verran hidas, että jos se on liian tiukka ja liian sektorikohtainen ja sitova, niin se sitoo eri toimijoiden käsiä ja innovaatioita ihan liikaa. Et kun katsottaisiin kaikkien eri ratkaisujen niin kuin koko elinkaaren aikaisia todellisia vaikutuksia ilmastoon ja sen mukaan ohjattaisiin niitä, niin saataisiin tosi hyviä lopputuloksia ja innovatiivisia ratkaisuja, jotka ylittää myös sektorikentät. Ja tiedän, että ei varmasti ole niin kuin helppo tehtävä niin kuin lainsäätäjän näkökulmasta
katsoa kokonaisuutta aina hirveän isossa niin kuin laajasti, mutta tämä on nyt haaste myös siihen suuntaan, että se lainsäädäntö ja poliittinen päätöksenteko loisi enemmän mahdollisuuksia kuin rajoituksia, jotta yritykset voi lähteä sit rohkeasti investoimaan ja toteuttamaan näitä suunnitelmia. Mikko? Joo, mä voisin niin kuin vielä kiteyttää tätä siis täysin samoilla linjoilla ja hyviä kommentteja. Eli kun halutaan tehdä systeeminen muutos, niin silloin sen niin kuin regulaatiota pitää katsoa myöskin sen koko systeemin läpi, ja se on monesti sellainen asia, että se ei ole edes niin kuin yksittäisen yrityksen arvoketju, niin kuin yksittäiset yritykset ei voi sitä koko muutosta tehdä, vaan siinä tarvitsee tulla niin kuin eri yrityksiä yhteen, ja sitten kaikkien osien siitä ketjusta, mihin nyt oli hyviä esimerkkejä tuossa edellä, niin kaikkien osien pitää olla paikallaan ja mahdollisia. Silloin se on mun mielestä niin kuin sellainen asia, mitä just niin kuin tuolla regulaatiopuolella ja politiikkapuolella pitää miettiä sitä niin kuin koko ketjua ja koko sitä systeemistä muutosta, ja sitten siivota niin kuin systemaattisesti niitä pullonkauloja pois sieltä, mitkä estää sen uuden toimintatavan syntymisen. Eli toivotaan selkeyttä ainakin siihen, että miten sen lopputuotteelle saadaan hinta, mitä siihen niin kuin huomioidaan sen arvon muodostuksen kannalta, ja sen jälkeen jätetään vapautta sille, että miten. Mutta sitten taas toisaalta, jos yritän tässä siis summata ja vähän testata, että ymmärränkö oikein, että sitten taas toisaalta tarvitaan vähän eri näkökulmia, että sitten mitä Jero toi esiin toi, että on myös tunnistettava, että meillä on tarve näille uusille radikaaleille ratkaisuille, ja ne taas ei niinku pelkästään sillä esimerkiksi kun päästökautta tyylisellä ohjauksella tai sillä, että on päämäärä, ja sitten toivotaan, että sinne päästään, vaan sitten myös pitää uskaltaa valita joitakin ja rahoittaa joitakin ja kokeilla joitakin ja katsoa, että mikä niistä lentää. Mutta toi mun mielestä kans kiinnostavaa, mitä Jero sitten kanssa toi toisaalta, että olisi hyvä tunnistaa myös niitä, että mitä tarvitaan joka tapauksessa, vaikkapa lentopolttoaineet, ja sitten tehdä siitä päätöstä, onko tämä semmoinen, mihin me lähdetään panostamaan vai ei, koska sitten se ei itsestään niin kuin kuitenkaan, tai onko se yksi niistä päämääristä, mihin tässä sitten pyritään. Joo, ehkä itse voisin tämmöisen jatkokysymyksen tähän vielä kysyä sillä aikaa, kun katson tuolta myös seuraavan kysymyksen chatista, mutta että mitä te näette asioina, jotka kun lähdetään vaikka tuosta, että yritetään tunnistaa asioita, jotka tapahtuu joka tapauksessa, ja sitten, että mihinkä voidaan vaikuttaa erityisesti Suomessa, ja mikä taas on semmoinen, mitkä ratkeaa niin kuin esimerkiksi EU-tason päätöksillä tai jopa EU:n ulkopuolella. Niin osaatteko tunnistaa semmoisia asioita, joita pitäisi ratkaista nimenomaan Suomessa, tai mahdollisimman paljon Suomessa, koska se olisi se paras taso. Jos voi kommentoida, niin tietenkin niin kuin lämmityshän on semmoinen paikallinen asia, se ratkaistaan täällä. Eli miten se sähköistetään ja miten sitä tehdään, osa tätä sähköjärjestelmän joustoa ja niin kuin lyhyen ajan varastoa, se on ihan selvästi Suomessa ratkaistava asia. Mutta sitten taas, mikä ei ole Suomessa ratkaistava asia, on tämä liikenne ja sähköistäminen, se tapahtuu joka tapauksessa. Ja siinä mielessä, niin, että oleellisempaa on siinä mielessä taas keskittyä se, että me luodaan se infra, mikä mahdollistaa ihmisille niiden sähköautojen ostamisen, ja ettei ne tarvitse 100 kilowattitunnin akkua, että se riittää se 50. Et siinäkin on paljon keskustelua, ja nimenomaan, ja nyt pitää ottaa myöskin huomioon, että tällä hetkellä, jos katsotaan sitä hiilidioksidipäästötonnin hintaa, niin liikenne maksaa polttoaineessa karkeasti, niin jos me heitään 200-300 euroa, ja 25 euroa on tällä hetkellä se niin kuin päästökauppahinta, että siinä voi niin kuin miettiä aina, että kuinka paljon pitää missäkin nostaa hintaa, että päästövähennykset tapahtuu, ja missä ne tapahtuisi helpommin. Nostan tässä vaiheessa tuolta chatista kysymyksen, että energiajärjestelmän murros on markkinaliiketoiminta- ja asiakaspalvelusprosessien murros. Uudet teknologiat ja digitalisaatio ovat mahdollistajia. Suomessa voisimme profiloitua nimenomaan noiden prosessien uudistajaksi, kuten olemme jo tehneet, muun muassa automaattisen sähkömittauksen alueella. Osaamisen yhdistämistä ekosysteemeistä. Toi ei varsinaisesti ollutkaan kysymys, vaan ehkä enemmän kommenttiille, joku haluaa tuosta jatkaa. Mutta sitten täällä esimerkiksi, miten näette, Juho halusi kommentoida. No kunhan nyt heitän tähän, itsehän olen tietenkin valtionhallinnon näkökulmasta, mutta me on valtionhallinnossakin käytetty
kyllä termiä tota niin, asiakaslähtöinen energiajärjestelmä tai jotenkin tähän tyyliin voisi sen ehkä tiivistää. Eli se, että lopultahan kuluttajallakin on tässä aika merkittävä rooli, että mitä energiapalveluita se lopulta ostaa ja missä muodossa. Että tämä on mun mielestä mielenkiintoinen kysymys näiden niin kuin tavallaan teollisten murrosten lisäksi, että mitä me ihmiset sitten itse asiassa halutaan. Tämä nyt vähän viittaan tähän koronatilanteeseen, kun itsekin täällä kotoisella aikaa niin nyt paljoudessa on vietä, niin että miten niin kuin itse asiassa tarpeet ja murrokset tulee tässä kehiin. Että on aina mielenkiintoista kuulla, jos meillä on täällä yritystenkin edustajia, että onko jotain uusia mielenkiintoisia palvelumalleja esimerkiksi niin kuin tulossa mukaan tähän sektori-integraatiomaailmaan, niin kiinnostavaa kyllä täällä Teminkin päässä. Kyllä. Tuohon liittyvä kommentti on myös tullut täältä chatista, että teknologia ja digitalisaatio ovat keinoja asiakasarvon luomiseen. Unohdamme Suomessa usein tuon asiakasarvon. Energiamurros on paikallisesti ja paikallisille sidosryhmille toteutettava isosysteeminen muutos. Asiakasarvon pitäisi aina olla parempi kuin kilpailijoilla, mikä tähän juurikin liittyy. Veikka. Joo. Heräs paljonkin ajatuksia tai tunteita noista parista edellisestä. Sitä, että kun näitä, tätä murroksen nopeutta ehkä siitä, ja mikä on niiden loppukäyttäjien asiakkaiden vastuulla, niin kuin jotka ottaa ensimmäisenä käyttöön uusia teknologioita ja uusia palveluita, ja sitä kautta, että se murros menee, mutta että riittääkö se vauhti sitä kautta? Siis missään näistä asioissa, missään mistä nyt tänään puhutaan, jotenkin tuntuu, että jos 10 vuotta sitten oli Tesla, ensimmäisille asiakkaille niin kuin myi autojaan. Ja ne oli tärkeä ilman heitä, jotka osti sen ja maksoi siitä, silloin ei olisi voinut kehittyä ja muuta, mutta missä nyt ollaan tänä päivänä, missä kyllä, onko se riittävä. Ja se, että se murros, mikä tapahtuu juuri, että kun tulee se uusi ja se on joltain pois, että ehkä se, mitä Suomi, jos ajatellaan nyt vaikka nimenomaan tehdä päätöksiä, ei kukaan halua olla ikinä se häviäjä, siis yksilö, että jos tulee YT ja se toimiala, että öljyä ei enää jalosteta ja se on rakennemuutos ja kukaan ei halua olla siinä, tietysti se kärsiä, mutta jos ei sitä nopeuteta jollain muulla ohjauksella kuin vaan, että jos me luotetaan markkinoille, luotetaan siihen käyttäjään, luotetaan siihen, että ne ostaa sitten niitä ratkaisuja, palveluja, yhdistelmiä tai sähköautoja, tuntuu, että se ei tule tarpeeksi nopeasti, vaan se pitää jollain tavalla ohjata. Aivan. Haluatteko tarkentaa? Tässä on vähän niin kuin kierretty tätä, että kärsijöitä ja häviäjiä tulevat olemaan ne, jotka eivät sitä joustoa rakenna ajoissa, mutta haluaako joku sitten kommentoida tätä tarkemmin, että tavallaan, että onko esimerkiksi julkisessa keskustelussa tai poliittisessa päätöksenteossa tällä hetkellä, korostuuko tämän ikään kuin vanhan maailman puolustajat ja heidän näkökulmat liikaa, ja missä sitä valppautta pitäisi nyt tuntosarvia olla enemmän pystyssä? No yksi kommentti tietysti, se ei ole paljon keskusteltu aihe, mutta jos saa tähän kommentoida esimerkkinä, että meillähän paljon tosiaan jalostetaan puuta, ja mikä on niin kuin aika merkittävä niin kuin tulonlähde myöskin niin kuin suomalaisille metsäomistajille. Mutta entäs, ja nyt jos ajattelee, niin entäs jos niin kuin tilanne onkin se, että jossain vaiheessa niin kuin se puun hinta alkaa seulata päästöoikeustonnin hintaa paremmin. Ja esimerkiksi, jos pystytkin käyttämään sitä metsää nieluna, ja se onkin 100 euroa tonni, niin kysymys, mitä tarkoittaa, jos kuitupuun hinta on 100 euroa kuutio metsäomistajalle, plus kulut päälle. Mitä se tarkoittaa metsäteollisuudelle? Tätä minä olen miettinyt monesti. Koska ei se voi olla irrallaan, koska meillä on nielu, mikä on kone. Niin se ei voi olla erillinen, siitä maksetaan 10 ja sitten jos olet päästökaupassa vähän päästöä, saat kisataa sen. Tämä on semmoinen, mitä kannattaisi oikeasti pohtia. Tämän takia minä olen sitä hiilitehokkuutta niin kuin puhunut monessa paikkaa. Suomelle vaikea kansallinen kipukohta, joka varmaan pitää vain yhä enemmän suoraselkäisesti kohdata. Veikka. Hyvin sanottu, että juuri tuo hiilitehokkuus. Ja sitten yritetään, että jos nyt Suomi sanoo, että 2030 on joitain tavoitteita, 2035 kaikki kaupungin, ja Kiina sanoo, että heidän tavoite on 2060. Että siirtäkää vaan kaikki sinne, että he hoitaa, jolloin juuri tämä, että kuka on se häviäjä ja millä tavalla hoitaa, se tekee tästä todella vaikeaa tämän asian kansallisessa mielessä. Tosin kiinnostavaa se, Veikka, aikaisemmin tuossa alustuksessakin puhuit sitä, että vähän vielä ikään kuin termeillä, että jos tämmöiset jätelmästä yleistyy ja saa nähdä, mitä Kiinassa ja Yhdysvalloissa käy. Täytyy sanoa, että kun itse katsoin esimerkiksi
John Kerryn uusimpia twiittejä, joissa on niin sanoen niin kuin tekemisen meininkiä ikään kuin, että odottakaa vaan täältä tullaan isosti takaisin USA Pariisin sopimukseen ja tota, näin, että tosiaan nämä Kiinan hiilineutraaliustavoitteet, niin voihan tässä käydä pian niin, että ongelma ei ole suinkaan se, että muut etenee liian hitaasti, vaan että ne etenee aika nopeasti. Mitä tulee tähän niin kuin hiilitehokkuuteen ja vähän niin kuin tähän, entäs jos ei poltettaisikaan mitään ajatteluun, niin täältä chatista tuli myös kysymys, että miten näette Britannian ja muiden maiden polttomoottorikieltosuunnitelmien vaikutukset biokaasun ja power-to-gasin tulevaisuudelle? Vähän sama asia vesivoiman kanssa, potentiaalia on, mutta poliittisesti erittäin haasteellista. Saako kommentoida? Riitta taisi ensin ehkä... Okei, ole hyvä. No joo, mä kommentoin nyt tähän polttomoottorikieltosuunnitelmiin, kuten aikaisemmin jo todettiin, niin ensinnäkin näiden tulevaisuuden ratkaisujen tarve on valtava. Et jos Britannia nyt päättää mennä tätä tietä, niin heille varmasti löytyy sitten sieltä niin kuin sähköautojen puolelta se heille tuohon sektoriin sopiva ratkaisu, mutta se ei poista sitä, että heillä on niin kuin lentoliikenne ja laivaliikenne vielä, mikä pitää dekarbonisoida. Et eri maat lähtee erilaisilla taktiikoilla ja se tarve on niin valtava, että tavallaan yhden maan yksi tällainen ratkaisu ei niin kuin heilauta tai ratkaise sitä, että me tullaan tarvitsemaan kaikki mahdolliset ratkaisut sähköautoista, synteettisiin polttoaineisiin ja energiatehokkuuksiin ja ihmisten käyttäytymisen muutokseen ja niin kuin kaikkea, mitä niin kuin, tässä voikaan keksiä. Eli tavallaan sellainen vastakkainasettelu musta tässä keskustelussa on täysin turhaa. Ja sitten kysymys noista imago-ongelmista ja ehkä tästä yksilön vastuusta ja muusta, niin se on tosi vaikea, mitä ihan liian vähän ymmärretään, miksi ihmiset käyttäytyy ja millä tavalla. Moni kokee ilmiselvästi tässä muutoksessa tavallaan omien valintojensa ja arvojensa uhatuksi ja sitten reagoi tietynlaisella vihapuheella siihen, miten me saataisiin sellainen rakentava keskustelu ja miten me saadaan luotua sellainen tulevaisuuskuva, mikä tuntuu kuitenkin niin kuin houkuttelevalta, että tämä muutos voi tuoda ihmisille hyviä asioita. Se ei välttämättä tarkoita pelkästään niin kuin huonoa ja riistoa ja lopetan syömästä kaikkia hyviä ruokia, lopetan liikkumasta mihinkään ja kaikki elämä kuristuu, vaan että sieltä voi tulla kaikkea hyviäkin asioita esiin, niin musta se olisi niin kuin sellainen keskeinen kysymys, että kyllä tuossa just mietittiin, kun mietittiin tällaisia tulevaisuuden skenaarioita, että miten ihmiset mihinkin reagoi, niin ei kukaan pystynyt ajattelemaan, että tällaisen koronapandemian tullen ihmiset alkaa ostaa vessapaperia. Miten näitä pystyisi ymmärtämään niin kuin paremmin ja tukemaan sitä inhimillistä muutosta näissä isoissa transitioissa? Jero, polttomoottorikiertosuunnitelmien kommentointia ja aika ohi. Joo, sama niin kuin just, että meillä on se valtava häntä polttomoottoreissa ja niin kuin maailmalla. Siis ei tapahdu öljymuutoksia, ei tapahdu, että onko niitä... Suomessakin, jos otetaan Suomi, niin on meillä yli 2 miljoonaa henkilöautoa. Ja nyt kuitenkin 100 000 myyhän vuodessa, että hirveä häntä, ja sitten silti sinne jää niin kuin se lentäminen ja meriliikenne, tarve niin kuin muoveille ja kemikaaleille ja materiaaleille, mitkä on tehty öljystä, ne kaikki pitää korvata. Et en näe kovin isona riskinä, ja silleen se on tarpeetonta ehkä tehdä vastakkain asettelua, koska me tarvitaan tosiaan kaikkia. Ja sitten jos ei tarvitakaan sitä synteettistä polttoa, niin todennäköisesti tarvitaan vetyä. Et kysymys on siitä prosessistakin, että tarvitaanko me sitä kaikki vaiheet. Et loppu, jos joku jää tarpeettomasti, niin se voidaan sitten jättää pois. Et ei siinä silleen. Ja sitten tosiaan tähän niin kun, tohan, että mun mielestä se tulevaisuuden kuva pitäisi maalata positiivisesti. Tässä on meille niin kun mahdollisuus, että me ei olla häviämässä välttämättä. Ja esimerkiksi tuulivoimankin osalta on itse yrittänyt sitä puhua, että mun mielestä aika hiljaa täälläkin päin on oltu siitä, että jos oikeasti ajatellaan, että ihmiset haluaa asua vaikka maalla tai maaseudulla ja metsäomistaja, niin sä voit saada tuplata sen hehtaarituoton sillä tuulivoimalla, minkä sä saat metsästä. Ja samalla tulee töitä ja verotuloja, eli niin kuin positiivisen kautta pitäisi tätä murrosta
murrosta niin kuin pyrkiä niin kuin puhumaan. Ja kaiken kaikkiaan se sähköön perustuva energiajärjestelmä tulee työllistämään enemmän kuin tähän hiileen ja öljyyn perustuva energiajärjestelmä. Et sitähän me ollaan laskettu. Mikko, kaasu fossiilienergian edistää, fossiilienergian yrityksenä, joka juurikin uudistaa itseään, niin mitenkä viimeisen kommentin tähän keskusteluun tuot? Niin, no mä tähän polttomoottoriautoasiaan olisin vielä mielellään kommentoinut just tätä biokaasun näkökulman, että nythän tämä vaan korostaa tämän asian systeemisyyttä, eli nyt niin kuin biokaasun käyttö liikenteessä, niin siihen liittyy aika monta päällekkäistä regulaatiota, ja nyt niin kuin esimerkiksi autonvalmistajille ei tällä hetkellä ole kovin isoa insentiiviä tuottaa niin kuin kehittää biokaasua käyttäviä autoja, ja niin kuin sillä tavalla me oikeastaan heitetään niin kuin yksi mahdollinen ratkaisut näihin päästöjen vähentämiseen niin pois tästä työkalupakista, kun niin kuin EU-tasolla regulaatio ei tunnista oikeastaan tätä biokaasua siellä autopuolella ollenkaan. Se nyt on niin kuin yksi sellainen asia, mikä on hyvä esimerkki siitä, miten systeemistä tämä asia on. Kiitos Mikko. Tästä päästään viimeiseen osuuteen, jota varten, eli vielä vähän tarkemmin sitä, että no mikäs meitä sitten estää. Eli puhutaan vielä vähän lisää näistä pullonkauloista ja mutta ennen kaikkea, mikä meitä estää? Ja nimenomaan ikään kuin nyt niitä pullonkauloja vielä voitte kirkastaa siellä. Ja samalla, jos on siihen myös se ehkä jo oma vastauskin, että mitä kautta. Että onko se RED II-direktiivin paitsi uudelleen arviointi ja toisaalta kansallinen toteutus. Onko se juuri tämän vedyn tuotantoon käytetyn sähkön verokohtelu? Vai mitkä kaikki asiat meitä estävät? Olemassa olevat vahvat rakenteet ja samalla se, miten nopeasti tässä pitäisi päästä toisaalta saada sitä systeemimuutosta vauhtiin. Suorat investointituet, no niistä ei olekaan tässä vielä paljon puhuttu. Lainsäädäntö ja rahoituksen puute, osaamisen puute, yhteistyön puute. Rohkeus. Pelätään vihapuhetta ja muutosvastarintaa rohkeille linjauksille. Esimerkiksi turvekeskustelu ja tuulivoiman vastustus. Kulutusjouston maksattaminen kokonaan kuluttajille ei edistä sitä. Hyödyt järjestelmälle tulee ottaa huomioon. Erittäin hyvä pointti tuokin. Sieltä on tullut tosi hyviä kommentteja, joissa voit ehkä vielä Tapio näyttää silleen, että nähdään ensin ne. Sinne voi vielä lisätäkin jokunen, jos joku vielä kirjoittaa omaa kommenttia, niin siitä vaan. Eli jos Tapio laitat hitaasti silleen vielä, että nähdään just juurikin tämä, luetaan näitä vähän, paneelisit voi lukea ja miettiä, mitä haluavat kommentoida. Eli jos paneelisit vähän lukevat näitä ja voivat sen jälkeen kommentoida, että joko kokonaisuutena, että onko nämä niitä, mitkä meitä estää, tai mitä itse nostaisit täältä erityisesti asioina, jota nyt olisi tärkeää ratkoa esimerkiksi ilmasto- ja energiastrategiassa. No niin, kukas panelisti haluaa ensin aloittaa? Kun on tunnistettu, että mikä meitä estää, niin miten me näitä ratkotaan sitten, missä prioriteettijärjestyksessä, kun ajatellaan esimerkiksi tulevaa ilmasto- ja energiastrategiaa? Juho. No niin, muut vielä miettii, niin mä nyt avaan peliin tästä. Niin tuolla mainittiin tuo rahoituskin, niin tosiaan aina näissä tilanteissa tykännyt myös mainostaa meidän TEMI ja Business Finlandin energiatukea. Eli silloin, kun energiahankkeesta on kyse, niin kyllä me yritetään sitä niin kuin myös markkinoida niin kuin hyville investointihankkeen haltijoille, että sieltä voi tulla sitä riskinjakoa myös esimerkiksi niin kuin siihen ihan kaupallistamisen rajapintaan. Ja kyllä nyt mun mielestä niin tässä rahoituspuolella, niin tässä on nyt aika isot voimat liikkeellä, että me puhutaan vaikka tänäänkin olen itsekin keskustellut taas taksonomiasta, joka ohjaa yksityistä rahoitusta jonkunlaisilla säännöillä sitten tulevaisuudessa näihin hankkeisiin. Ja sitten toisaalta niin esimerkiksi EU:n elvytysvarojen käyttö, niin sitäkin myös varmaan jollakin tavalla sitten ohjataan, en nyt mene vielä poliitikkojen edelle tässä tietenkään, mutta että niin kun sitäkin ohjataan sitten jollakin tavalla erilaisiin hankkeisiin, jotka edistää tätä vähähiilisyyttä joltakin osin, niin kyllä mä näkisin, että tässä kentässä nyt paljon tapahtuu, ja ennen kaikkea tärkeää on se, että muutkin tekee kuin valtio, ja muutakin rahoitusta sitten kuin tuet, niin on varmaan yhä enemmän katsoa tätä
tätä kenttää, niin toivottavasti se auttaa myös hyviä hankkeita eteenpäin. Mutta mä vaasin tällä, niin jatkakaa te tästä. Kollegat siellä. Kuka haluaa seuraavaksi hakea omaa top kolmostaan tai top vitostaan, että missä prioriteettijärjestyksessä lähdetään ratkomaan? Oli hyvä, että tämä rahoituspuoli ja myös tuo sijoittajien osaaminen tai rahoittajien osaaminen tuli tässä esiin verrattain uutena. Mä voin vaikka täältä seuraavaksi heittää sitten omia kommentteja, että niin kun, jos nyt ajatellaan tätä niin kun oikeasti niin kun isoa kuvaa, niin kaksi reunaa, mitkä pitää niin kun miettiä, on tietenkin se, että niillä hiilineutraaleille lopputuotteille on ne markkinat, eli puhutaan sitten niin kun polttoaineista tai loppujen lopuksi tietenkin siitä niin kun niistä hiilineutraaleista tuotteista ylipäätänsä, ja sitten tämähän tulee paljon regulaatiokysymyksiä, miten esimerkiksi estetään joku hiilivuoto valmistavan teollisuuden näkökulmasta ja muuta, että et jos ei niille hiilineutraaleille tuotteille ole markkinoita, kyllä se silloin on niinku hankalaa perustella sitä hiilineutraalisuudeksi, neutraaliksi muuttamista siinä prosessissa muuten kuin niinku sitten, jos siihen tulee pakottavaa regulaatiota, jos halutaan niinku oikeasti edistää liiketalousperustaisesti sitä. No sitten jos ajatellaan ihan sieltä toisesta päästä, niin toi Jeron jo aikaisemmin mainitsema paljon lisää tuulivoimaa Suomeen, niin sehän se on niinku se toisesta reunasta sit sitä ratkaisua, eli sitä päästötöntä sähköä pitää olla saatavilla, ja sitten sen päälle pystyy erilaiset yritykset sitten rakentamaan erilaisia arvoketjuja. Toki sielläkin tarvitaan tämän regulaation muutosta, vaikka just näihin vetypohjaisiin tuotteisiin liittyen nämä mainitut Red 2 ja sähkön verotukseen liittyvät kysymykset ja muut. Ja näissä ehkä sitten tietenkin niin kuin se EU:n energiaverotusdirektiivi, joka on kaiketi valmisteella, niin tuo suuntaviivoja, mutta ei se ole pelkästään varmaan EU:n asia nääkään jutut. Että kyllä tässä niin kuin tarvitaan kaikilla tasoilla niin kuin tätä hommaa. Kiitos Juho. Mä voin jatkaa tähän perään. Ihan samoilla linjoilla hyviä pointteja, eli kyllä mä näen, että sen niin kuin vauhdittaminen tapahtuu sitä kautta, että se ympäristö mahdollistaa ne investoinnit ja tutkimukset ja eteenpäin menemisen, eli lainsäädäntö selkeää ja on mahdollisimman selkeät ne kriteerit, millä kriteereillä esimerkiksi nyt näitä polttoaineita voidaan valmistaa, mutta sitten edistetään sitä koko systeemitason muutosta, edistetään sitä uusiutuvan energian tuotantoa, sitä sähkön siirtoa, erilaisia tuotantolaitoksia ja sitten niitä loppukäyttäjiä. Ja mahdollisesti sitten tietenkin, jos esimerkiksi biokaasu ja kaasu vaatii sitten uudenlaista infraa myös, niin myös sitä puolta. Eli tavallaan nähdään se koko systeemi kokonaisuudessaan ja edistetään sitä. Ja ihan samaa mieltä tuolla kommentoijien kanssa, että kaikkia vaihtoehtoja tarvitaan, että ei mitään vastakkainasettelua eikä tartuta sellaiseen ajatukseen, että sähköautot voisivat yksistään ratkaista tämän ongelman, vaikka hyviä ratkaisuja varmasti ovatkin, vaan että katsotaan sitä kokonaisuutta ja ehkä myös katsotaan sitä, että mitä mikäkin vaihtoehto ihan todellisuudessa maksaa, että ihan yltiön rehellisyydessä avataan niitä kustannuksia ja kuka niitä maksaa ja minkäkin hinnan, että biopolttoaineet on hyvä ratkaisu, mutta ei ne niin kuin mikään halpa ratkaisu tähän niin kuin ilmastonmuutoksen torjuntaan ole, varsinkaan kun ne jakeluvelvoitteet kasvaa koko ajan, niin totta kai siellä myös sitten kysyntä raaka-aineista kasvaa ja sitä mukaan kasvaa myös se hinta ja kuluttajahan sen myös maksaa, niin nostetaan ihan rehellisesti myös eri ratkaisujen hintoja ja potentiaaleja ja maksajia esille. Et se on aika yltiörehellistä keskustelua, mutta mun mielestä kaikki ansaitsisi sen, että tuodaan nämä kaikki esille. Ja noi rahoitusvaihtoehdot, mitä Juhokin tuossa nosti, niin
Kyllä minulla tällä hetkellä on sellainen olo, että aika monesta eri tuutista on mahdollista hakea erilaisia tukia investoinneille tällä hetkellä, niin EU:sta kuin sitten Business Finlandilta ja TEMistä. Että mä en näe sitä tällä hetkellä siis pullonkaulana, toki en tiedä sitten millä prosentilla ja kuinka moni hakija niitä tulee sitten saamaan, mutta ainakin vaihtoehtoja tällä hetkellä näyttää pöydällä olevan. Kiitos Riitta. Tuo, että saadaan läpinäkyvyyttä ja ehkä radikaaliakin rehellisyyttä siihen, kuka maksaa mitäkin tästä siirtymästä ja mitä eri vaihtoehdot maksaa, niin se on kyllä erittäin, erittäin hyvä ja tärkeä pointti. Useinhan tämä keskustelu on verrattain yksipuolista tai yhdestä näkökulmasta sitten tarkasteltua. Tähän loppuun vielä, kun isoa visiota haetaan ja tässä on tullut esiin tämä valtava sähköistämisen tarve ja siitä taas nouseva integraation tarve, ja tiekartoistakin tämä tosiaan nousee. Ja musta tuntuu, että nyt samaan aikaan eri puolilla käydään sitä samaa keskustelua, että ikään kuin kaikki nyt olettaa, että sitä sähköä tulee paljon, tai siihen pitää pystyä luottamaan toimialoillakin, että sitä niin kuin tulee paljon siihen tarpeeseen, kun sitä on. Mutta samallahan meillä ei ole niin kuin mitään varsinaisia mekanismeja, että me voitaisiin se taata. Ja jos nyt ihan rehellisiä ollaan, niin vaikka ollaan teknologianeutraaleja, niin onhan vaikea nähdä, että miten tästä voidaan selvitä ilman valtavaa tuulivoimarakentamista. Hesarin pääkirjoituskin taisi juuri tähän ottaa kantaa, että ei pitäisi lähteä valitsemaan vaikkapa esimerkiksi EU-tasolla, kun on tämä merituulistrategia, vaan että luin vähän huonosti sen, en niin tarkkaan, että jos joku on sitä mieltä, että luin väärin, niin korjatkoon, mutta että vähän sitä kantaa, että päästökauppa on mekanismi, olemassa oleva mekanismi, sen pitää antaa toimia, nyt pitäisi välttää päällekkäisiä keinoja. Miten itse lähtisitte nyt sitten ratkomaan tätä, että kun se sähköistämisen tarve on valtava ja pitää toimialoinkin pystyä luottaa siihen, että sitä sähköä nyt sitten tulee ja paljon, niin missä se insentiivi sitten, niin kuin, millä sitä voidaan taata ja mikä on esimerkiksi nyt tuon ilmasto- ja energiastrategian rooli tässä, mitä siellä pitäisi sitten kirjata, jotta tätä niin kuin sekä rahoittajille että muillekin tätä varmuutta tulee? Vai riittääkö siihen päästökauppa? Saako kommentoida? Kuuluuko? No niin, kuuluu varmaan. Hyvä. Niin, eli tosiaan niin tämä koko konsepti, että miten tämä homma toimii, niin tämähän niin kuin on nyt sitten muuttunut. Eli eräällä tavalla se lähtee sieltä päästä, että se on taloudellisesti järkevää, että sitä sähköä käyttää esimerkiksi lämmitykseen, eli käyttää lämpöpumppuja, että se on, tai sitten tehdä niitä synteettisiä polttoaineita tai jotain muuta tuotetta. Eli siellä on se veto, tai se on järkevää, kannattavaa. Ja sen jälkeen, ja sitten tosiaan meillä se on mahdollista sitä tuotantoa rakentaa, eli puolustusvoimat esimerkiksi sanoo, että ei saa, ja se on mahdollista tuotanto siirtää sinne, missä se tarvitaan, on se sitten sähkönä tai kaasuna tai minä se sitten kulkeekaan. Eli nämä on niin kuin eräällä tavalla ne reunaehdot, että se toimii. Ja jos se hanke on järkevä, sille löytyy rahoittaja, rahaa on paljon. Ja se homma toimii silleen, että kun tulee investointipäätös tuotannossa, niin samalla hetkellä tulee investointi, tai siis siitä teollisesta toiminnasta tai lämmöntuotannosta, lämpöpumpulla esimerkiksi, niin samaan aikaan tulee investointi tuulivoimapuistossa tai aurinkovoimapuistosta. Eli ne on eräällä tavalla koplattu. Eli ei se silleen toimi, että ekana rakennetaan tuulivoimatuotantoa ja sitten tiedetään, ostaako kukaan sitä ja sitten sen jälkeen odotellaan, että joku tekisi jotain sille. Että tämä logiikkakin on sitten tällainen. Ja tätä PPA-toimintaa on nähty, että esimerkiksi niin kuin Suomessa nyt ennen kaikkea, tietysti Nestekin nyt osti, mutta aikaisemminhan tässä oli nämä Googlet, mitkä toimi näin. Eli kiitoksia, ei muuta. Hyvä, koska en näe käsiä pystyssä, niin ennen kuin annan Tapion Tuomen vetää kuulemansa yhteen, niin kysyn vielä, että kun tässä on haettu sitä, että tarvitaan kirkastusta sille, että mikä sen Suomen visio on ja prioriteetit ja tämän ratkomista, ja sitä toki tämä johonkin työryhmä ratkoo, mutta näettekö, että sitä voitaisiin ratkaista myös jossain muualla? Ja niin kuin näettekö jo, että onko mielessä jo joku, minkälainen taho se voisi olla, joka sitä työtä yrittäisi tehdä myös ja tuoda eri toimijoita yhteen, ja toki sitä osittain ja hankkeittain tehdäänkin, mutta mikä taho se voisi olla, joka sitten vetää sitä visiota sillä tavalla yhteen, että alkaa löytyä sitä yhteistä kieltä enemmän ja yhteisiä. No, jos mä aloitan, niin
mä näen, että eiköhän me kaikki tätä työtä siis tehdä ja meidän kaikkien pidä tehdä, että siinä vaiheessa, kun se omistajuus tästä yhteisestä visiosta ja hiilineutraalista Suomesta on jokaisen meistä ja jokaisen meidän niin kuin, tahon niin kuin suunnitelmissa ja tavoitteissa, niin yritys kuin yliopisto kuin yksilökohtaisesti, niin sillä tavalla me yhdessä siihen päästään. Et niin kauan kuin joku tällainen tavoite ulkoistetaan johonkin ja sanotaan, että kyllä Juhon työryhmä tämän hoitaa, ja istutaan me vaan täällä ja odotellaan, että kyllä Juho tämän homma hoitaa, niin se hidastaa tätä ihan älyttömästi. Et ihan vaan nyt otetaan hanskat käteen ja ryhdytään lapioimaan joka ikinen, niin tämä homma hoituu sillä. Siellä kovasti nyökyttelee muuta. Mikko? Niin, siis täysin samaa mieltä. Kyllähän me jokainen tätä joka päivä töissä mietitään ja varmasti muutenkin. Mutta kyllähän siinä niin kun tarvitaan kuitenkin sitten myös sitä niin kun kansallista näkemystä ja valtion roolia. Eli niin kun, jos tässä on nyt niin kun monta kymmentä vuotta istuttu käsien päällä eikä olla kauheasti tehty mitään tämän ilmastonmuutoksen kanssa, niin pitäisi olla sellainen varmuus, että seuraavat 20 vuotta ei istuta käsien päälle ja vaan anneta hienoja lausuntoja siitä, että joo, ollaan hiilineutraaleja ihan kohta, mutta ei kyllä tehdä mitään. Et kyllä se pitää se varmuus olla, että siihen suuntaan ollaan sitten niinku oikeasti menossa. Kyllä niitä ratkaisuja sitten löytyy. Haluatko Veikka sanoa vielä viimeisen sanansa? Tässä on paljon puhuttu hyvä, että varmaan nimenomaan se, että mikä se tavoite oikeasti on. Että pitäisi olla, että millä aikajänteellä ja miten se murros saadaan oikeasti tehtyä. Että ei se, tavallaan se tavoite on hyviä roadmappeja, mutta mun mielestä ne on aika riittämättömiä ne strategiapaperit EU tai Suomi. Ja juuri se, että kuka se omistaja on, että ei se yksittäinen ministeriö välttämättä pysty. Että on yhteistyö. Hyvä. Jerolta on tullut niin paljon hyviä kommentteja, että olemme niiden varassa samoin Juholta, ja nyt sitten kiitän teitä tästä erinomaisesta keskustelusta, joka toivottavasti vastasi ainakin jossain määrin niihin kysymyksiin, mitä tälle keskustelulle annoimme. Tapio, mitäs Lähienergialiiton puolesta olette mieltä? Olet tästä keskustelusta mieltä, mitä jää käteen? No, ensiksi varmaan pitää kiittää kaikkia tähän webinaarin osallistujia ja erityisesti panelisteja ja Kaisaa näistä alustuksista ja keskustelusta, niin tästä on sinänsä paha mennä tekemään mitään kovin poikkeavaa yhteenvetoa, että niin kuin kaikki tässä on aika pitkälti samaa mieltä, että Suomi on hyvä paikka tarttua tähän. Meillä on niin kuin tiettyä niin kuin siinä hyviä pointteja vaikka johonkin innovaatiopolitiikkaan ja jossain tapauksessa jopa nopeuteen liittyen. Meillä on tosiaan hienoja tavoitteita ja aika laajasti niin kuin ollaan yhtä mieltä siitä, että mihin tässä ollaan menossa. Sitten siellä on se pieniä haasteita sit siinä, että onko meillä tarvittavat puut, niin kuin suunnitelmat ja keinot tarjolla. Se, että siinä tavoitteissa varmaan on täsmennettävää siinä, että mikä se Suomen rooli oikein on. Että täällä viitattiin siihen, että onko Suomi joku veden tuottaja. No, näinköhän olisi se Suomen oikein sopiva rooli, vai voisiko se olla sen jalostaminen eteenpäin, siihen liittyvä teknologia. Se, että vaikka tässä joku 2035, niin sehän ei hirveän pitkä aikajänne on, mutta jos me katsotaan sinne vaikka 50 tai 2060 eteenpäin, niin sehän on niin pitkä aikajänne, että siinä pitää jonkun verran pistää kyllä takki auki ja nenemään menosuuntaan. Siinä vaaditaan uskallusta, mutta siihen välttämättä ei tarvitse nyt mennä ihan tyhjin käsin, vaan kyllähän siinä niin kuin jonkun verran voi lähteä arvioimaan, että miten siinä mennään. Aika laajasti nähtiin se, että tässä on hirveän paljon liiketoimintamahdollisuuksia Suomelle, ja Suomella on siihen niin kuin hyvät edellytykset. Sitten se, että harvemmin halutaan lisää sääntelyä, mutta nyt puhuttiin aika paljon tuolla siitä, josta itsekin on aikoinaan aina jaksanut muistuttaa, on se, että se on enemmän sitä poikkihallinnollista, että sitä ei katsota vain yhden ministeriön hallinnoalan näkökulmasta, vaan tarvittaisiin enemmän yhteistyötä. Hiilitehokkuus, Jerolle siitä pisteet. Mä en ole aikaisemmin kuullut myöseistä termiä. Nyt kuulit. Se oli mielenkiintoinen ajatus. En tiedä, miten mulla se on mennyt ohi korvien. Mutta mä ehkä niin kuin kiteyttäisin tämän nyt siihen, että tässä aika paljon nähtiin ja puhuttiin siitä, että
että tämä ei ole niin kuin tällaisen yhden miehen eikä yhden tahon show, vaan tähän tarvitaan aika paljon kaikkea. Ja se mun mielestä niin kuin, toisaalta on vähän sitä, että mistä siitä sektori-integraatiossa on kysymys, että siinä tarvitaan kaikkea ja yhteistyötä. Ja se, niin kuin, mikä on sitten vähän vihoviimeinen, on se, että Juholle, niin sulla pitäisi kyllä nyt motivaatio olla kunnossa, että jos sä kyseenalaistat sitä sektori-integraatioryhmän niin kuin tarvetta tai niin kuin roolia, niin tästä tuli varmaan siihen ihan tarpeeksi niin kuin kannustusta ja ehkä hieman niin kuin sitten siihen skouppiin niin tuli vähän täsmennystä, että vaikka me nyt ei pelkästään olla niin kuin odotella täällä, että itsekin olen siellä sen yhden asiantuntijaryhmän jäsenenä, että ei se kyllä varmaan vapauta meitä muita sitten siitä, että se on niin kuin Juho hoitaa, että jos joku kysyy, että mikä se sektori integraatio, no kyllä Juholta, kyllä se sieltä se tulee. Ja toi on niin kuin tuohon ehkä niin kuin päättäisin tämän, tämä oli ehkä kevennyskin sitten, jos joku ei tainnut, että siinä olisi jotain huumoria, mutta tämä on nauhoitettu nyt, tämä webinaariosuus, siitä tullaan lähiaikana julkaisemaan YouTubessa jonkunmoinen yhteenveto, ja varmaan kokonaisenaan kaikki saa sitä linkin. Ja nyt tässä vaiheessa kiitän kaikkea, että me pidetään tässä pieni tauko, ja sen jälkeen käynnistetään Lähienergialiiton syyskokous, ja se tapahtuu noin 5 minuutin päästä, eli 4:58. Ja mä pyydän sitten kaikkia muita kuin Lähienergialiiton jäseniä poistumaan tästä webinaarista. Ei mitään salaseuraa, se me emme ole, mutta tämä edellyttää nyt kuitenkin sitä jäsenyyttä. Että kiitoksia, ja erityisesti panelistille. Tämä oli erittäin miellyttävää ja hienoa, että saatiin just teille tästä asiasta keskustelemaan.